Tällä videolla mä kerron mun täydellisestä retkikeittiöstä tai retkikeitin setistä, joka mahtuu tähän pieneen salkkuun. Ja mä kerron, mitä täältä löytyy, miksi se on täällä ja milloin sitä kampetta voi käyttää. Ja tää ei siis ole mikään kaupallinen video, että täältä löytyvät tuotteet on aikamoinen sekasikiö, vähän niin kaikkea. Ja mäkin on tässä mun retkeilypäissäni vuosien varrella niin yhtä sun kippoa kuppia ja kattilaa ja pannua ja retkikeitintä ja risukeitintä ja sitä sun tätä kokkailuun liittyvää kokeiluja. Tästä setistä nyt löytyisi sit kaikki. On keittimet, risukeittimet, kipot, kupit, kattilat, pannut ja kaikki oheistuote, mitä mä nyt ikinä ruoanlaitossa tälleen retkiolosuhteissa sitten tarvin. Ja varmaan simppelein homma, kun lähdetään laittaa ruokaa tossa noin, sellainen kokonainen ateriasetti, niin siinähän nämä tulee sit samalla esiteltyä. Ja ruuaksi meillä olisi vanha kunnon pääkallopata. Tai niin kuin stadin nuoriso sanoisi nistipata, mutta se on vähän liian raffi nimi mulle ja YouTube-videolle, niin käytetään kouvolalaisittain pääkallopataa. Joten tervetuloa mukaan videolle. Huhtikuun loppu tarjoilee taas parastaan. Vuoroin paistaa aurinko ja vuoroin tulee aika sankkaakin lumipyry. Hello kevät. Eli mulla on mukana tässä näin vähän tällaisia sytykeklapeja. Eli kokkaillaan osittain keittimellä ja osittain risukeittimellä tässä näin. Mutta mä lähden tähän näin laittelemaan nämä hommat esille, niin tulee suunnilleen hahmoteltua, mitä kaikkea täältä löytyy. Siinäpä se. Sen näköinen setti tää on ja ruuat mulla on täällä Trangian tossa 0,9 kahvipannussa. Tässä meillä oli sopiva tämmönen kiven murikka, niin siihen me laitetaan risukeittimelle valmiiksi hommat. Eli täältä pussukasta löytyy joka erämiehen ykkösjuttu, eli vihanneshöyrytin. Tästähän mä oon tehnytkin jo sen videon, linkataan se tohon ylös, millä tavalla tätä voi hyödyntää. Muuten täältä löytyy leikkuulauta ja paistinpannu tästä pussukasta sitten. Ja täältä pussukasta löytyy sitten tuulisuoja. Niin kuin viime videosta näitte, niin tää on nyt ehkä se mun ykkösrisukeitin kompaktisetti, kun tätä hyödyntää näin, niin saa sitten tiiviin risukeittimen kyllä tehtyä tai avonaisen mallin, mistä pääsee syöttämään puuta. Tää viritellään nyt sitten tähän. Sitten on hyvä, kun tässä on nämä
tällaiset tikut, niin ne saa tökkästyä tonne maahan, niin tää on hyvinkin jämäkkä sitten. Ja se mitä täältä pussista sit löytyy vielä lisäksi, niin tällainen grilliritilä, mikä tulee tähän päälle sitten. Täältä pääsee nyt aika hyvin syöttämään. Ja kertauksen vuoksi niin risukeittimeen hän tarvitaan aina maanomistajan luvan. Tälleen kansallispuistossa niin se on Metsähallitukselta annettu, mutta yksityisillä mailla niin risukeitinkin vaatii aina maanomistajan luvan. Ja toki jos vihanneshöyrytintäkin käytät niin kuin avotulen pohjana pelkälleen, niin totta kai tarvit maanomistajan luvan siihen. Ja se mitä multa löytyy tällaisesta Parkleyn metallisesta pastillirasiasta, niin sytykepaloja muutama mukana. Et jos nyt sattuu, että olisi sen verran kosteet olosuhteet, niin saa sitten näiden avulla tulet käyntiin. Käytetään nyt yhtä näin tässä näin mallin vuoksi. Täällä tosissaan näitä sytykelapeja sitten poltettavaksi, niin tehdään näistä tulet meille. Sitten tästä pikkuboksista löytyy tällainen 6 desilitran kattila ja täältä löytyy sitten sisältä Trangian poltti ja siihen sitten toi tavallaan paistoalusta tai miksi sitä nyt haluaisi sanoa. Muovipussiin pakattuna lähinnä sen takia, että jos siellä nyt sinoli ja marinolia olisi, niin ei sitten mene tonne kattilaan. Ja tää on tosissaan kirpparilta vaan joku kynttilän lyhdyn tällainen tuikkukynttilän alusta, mihin Trangian poltin menee aika kätevästi. Niin viritellään tää tohon noin ja laitetaan myös pastavedet kiehumaan ja kahvivedet sinne samalla. Ja ruuaksi tosissaan pääkallopataa. Täältä löytyy yksi sipuli ja muutama valkosipuli ja parmesaanijuustoa, niin ne pilkotaan ensi töiksi. Ja kokkiveitsenä mulla on Opinellin tällainen taittoveitsi, mikä on ihan mun lemppari. Tää Opinelli 8. Ja tää leikkuu alusta tosissaan on vaan normileikkuu alustasta leikattu muotoonsa, että se menee tonne Trangian pannun sisälle sitten. Puita vähän lisää tänne. Kummosia roihuja ei tarvitse tehdä. Valkosipulit saa vielä hetken odottaa, niin se ei mene kauaa. Sipuleihinkin tällainen raakaleikkaus vaan. Eräolosuhteissa ei ole niin justiinsa.
ne kyytiin. Siellähän onkin kova lämpö. Saa hetkeksi pois. Siihen meillä on hyvä alusta nyt tosta kivestä. Jauhelihaköntti, siinä on 200 grammaa jauhelihaa. Tossa meillä on paistilasta ja otetaan tosta hanskavaruiksi. Pilkotaan jauhelihaa sinne. Ja tosissaan öljyä vähän oli täältä mun maustepussukasta jo pannulle laitettu. Ja sehän näissä pienissä sytykepuissa on hyvä, että on aika helppo säädellä tota liekin kovuutta sitten. Että ei oo turhan kovalla tulella. Ne saa siinä rauhassa nyt muhia ja pilkottaa valkosipulit vielä. Ne ois siinä. Reistä ei enää tarvita. Tossa meillä kahvi ja pastavesi alkaa ollakin kohtapuoliin varmaan sen mukainen, että päästään laittamaan noin pastat tänne. Ja mulla oli ajatuksessa nyt kokeilla, että josko ne tulisi ihan hautumalla. Hautumalla tässä kipossa sitten. Ei tarvi sen kummemmin säätää niitten kanssa. Täällä on rakettispakettia. Joka lapsen lempiruokaa. Ne sinne ja kohta kun vesi on kiehunut, niin vesi perään ja ne saa hautua rauhassa tossa. Jauhelihaa, mausteeksi suolaa ja pippuria ja se riittää näin eräolosuhteissa. Ai ai. Tuoksuu jo hyvälle. Se on sen verran lähellä, että eiköhän ne pastat kypsy tossa noin. Loput jääköö kahvivedeksi sitten. Rakettispaketissa tosissaan se hyvä puoli, että se kypsyy aika nopeasti. Ne saa siellä muhia kannen alla sitten hetken. Näin. Rupeaa jauhelihatkin ole aika lailla valmiit. Ja meillä on tosissaan
mennyt ehkä sellainen 10 tällaista sytykeklapia. Et nääkin on tälleen lähiretkeilyssä, jos ei halua kykkiä tuolla keräämässä risuja, niin on kyllä hyvä vaihtoehto. Ei paina paljon eikä vie tilaa rinkassa hirveästi. Todella vähällä kokkailet kyllä ruuat. Ja turvallinen tapa kokkailla. Tossa on hyvä esimerkki siitä, yksi laiton tulipaikka, kuinka ne pahimmillaan tapauksellaan niin rumentaa tätä luontoa aika lailla. Et siinä on joku pistänyt nuotion tohon maahan ja sen myötä sitten ollut kova lämpö siinä, niin toi kivi on tosta sitten haljennut. En ymmärrä, miksei voi elää sen mukaisesti, että ei jättäisi mitään jälkiä itsestään tänne luontoon. Se on ainakin se, mitä itse haluan valistaa ja vaalia. Mut tosissaan keitin valintana toi Trangian Poltin, Spree Poltin. Se on itselle jotenkin mieluisampi kuin kaasukeittimet. Siinä on muutamakin juttu. Se on hitaampi kuin kaasukeitin, mut mä kun tuun tänne luontoon, niin mulla ei oo kyllä koskaan kiire mihinkään. Näin niinku pääasiallisesti. Erikseen sit sellaiset kunnon vaellusreissut, missä ehkä ahmitaan kilometrejä, mutta näin niinku mun normiretkeilyssä, niin mulla ei oo kiire, niin mä voin sen muutaman minuutin enemmän odottaa sitä veden kiehumista. Ja mut se tärkein ominaisuus siinä on se, että se on hiljainen. Ja siinä on kuitenkin se liekki, mikä on mulle tärkeä asia, minkä takia myös risukeittimet on aina ollut mun mieleen. Painossa ne nyt menee suht samaa kaasu- tai Trangian Poltin plus pieni nestehomma. Mutta tosissaan pitkissä vaelluksissa, niin kyllä se kaasu on sitten kevyempi vaihtoehto. Mutta niissäkin on välillä niissä kaasupulloissa niitä maanantai-kappaleita. Niin Trangian Poltin, siinä oli marinol-yhdistelmä, niin takuu varma, pommin varma, ei petä sua kyllä koskaan. Ja tässä mun setissäni on tää hyvä, että on toi 2 tavallaan vaihtoehtoa millä kokkailla. Et jos on tällainenkin setti, että haluat yhtä aikaa keittää vedet ja paistella, niin onnistuu hyvin. Tai sit jos haluat nopeat kahvit keittää, niin ei muuta kuin Trangialla. Asiallisesti on kiva kokkailla tälleen tulen ääressä ja fiilistellä. Jes, me rupais olemaan nyt ruoka ilmeisen valmis. Pastatkin on jo pehmentynyt ja jauheliham-mössö valmis. Niin se on enää syömistä vaille valmis. Tosta kipataan pastavedet tosta. Pois ja ei muuta kuin sekaan vaan.
kahvitkin voitais niitä vielä paistella tossa. Ei näköjään ihan hauduttamalla noin pastat tullutkaan sellaiseksi kun mä oisin ehkä halunnut. Mutta ne varmaan tossa tässä paistaessa sitten muuttuu ihan ok. Makuhan se on tärkein, toivotaan että se on edes kondiksessa. Laitetaan vielä pökköä pesää ja kahvipannu tohon tulille, niin saadaan siitä kahvivedet vielä kiehautettua. Maistetaan nyt mimmosta mössöä tästä tuli. Toimiihan se. Ainoa ettei tosissaan toi näköjään hauduttamalla toi rakettispaketti kattuu ihan kunnon pastaks. Kypsää se on, ei narsku yhtään, mutta se meni tommoseksi mössyksi. Mutta maistuu ihan normaalilta. Ja se mikä mulla nyt on kahvin suhteen kuviot, niin mä oon aina ollut vannoutunut pannukahvin ystävä, mutta se mikä mua on vähän tökkinyt tossa pannukahvissa, niin se että toi pannu on sit aina kahvissa. Niin mun nykyinen systeemi on se, että toi on aika lailla vaan vedenkeittoon toi kahvipannu ja kahvit mä teen tähän samaan missä mä haudutin noin pastat. Äsken vaan pyyhkäsin sen puhtaaksi tuolla liinalla ja tässä samassa setissä on Jetboilin mukana tai erikseen muista kummin oli niin toi presso. Eli sinne laitetaan hienoa pressokahvia eli normaali suodatin kahvi aika lailla niin pohjalle ja kohta kun meillä vesi kiehuu niin sinne ja painetaan tällä pressolla. Saadaan sitten kahvit tohon noin. Mutta se on kohta näytillä, nyt syödään ensin. Vielä kun tää on lämmintä. Se olisi tyhjä. Päästään kahvin tekoon. Ja yksi syy kans mikä tässä on hyvä tässä systeemissä, niin kahvia ei mene niin paljon. Et yksinkertaisesti pannukahviin niin tuntuu menevän aina hirveä määrä, mutta tähän riittää aika lailla 3 lusikallista kahvetta. Tosta vähän pesuvettä pannulle, niin saadaan rasvat pois ja sitten ei muuta kuin vettä tänne. Noin ikkää ja sitten voi vähän sekoitella. Noin ja sitten painetaan tää presso tänne näin.
Noin. Sitten tässä pystyy ruuvaamaan tän tikun irti ja tsekkaamaan, että se presso on kunnolla siellä pohjassa. Ja sitten kahvi saa siinä aika lailla muutaman minuutin tekeytyä. Sillä välillähän meillä on täällä jo pannukin puhdas. Tosissaan mulla on käytössä tää Trangion tällainen erillinen paistinpannu. Mä oon ollut tähän tyytyväinen. Tää on kevyt ja just sopivan kokonen, 22 senttimetriä. Plus tässä on tää kiinteä kahva, mikä taipuu tonne sisään. Siinä Trangialla käynyt pieni aivopieru, että tää raapii ton teflonipinnan rikki. Et jossain kohtaa kun ostan uuden, niin sitten sekään ei ole ongelma, koska sit mulla on siellä tää leikkuulauta ja toi vihanneshöyrytin siellä sisällä, niin ei pääse sitten raapimaan uutta pannua. Meillä on hommat siinä pisteessä, että keittiön siivouskin alkaa olla valmis. Se tosissaan on hyvä tässä tällaisessa teflon pannussa, että riittää kun vähän vettä siellä keittää ja pyyhkäsee sen jälkeen pyyhkeellä, niin se on puhdas. Se ei sen kummallisempaa vaadi. Noin ikään. Sittenhän meillä on tällä välin myös kahvi valmiina. Ai. Mikään eräretkihän ei oo eräretki ilman kahvetta. Ai. Ja tällainen pressokahvi niin on kyllä hyvän makuinen. Aika lailla vois verrata ihan himan suodatin kahvia kyllä. Maistuu hyvällä. Ja tosissaan nyt täällä on pohjalla siellä presson alla ne kahvinmujut, niin ne on helppo sitten tosta noin ottaa pois, kun tää pannu on ihan suora, ei oo mitään kulmia tai tolleen niinku Trangian pannussa on, et se ei oo ihan helpoin puhdistaa. Niin tosta vaan sammaleen alle huljauttaa kahvit ja hörppäsee järvestä vähän vettä ja pyöräyttää, niin se on siinä. Ai. Mutta aika lailla tässä tuli nyt esiteltyä tää koko mun retkikeitin setin sisältö. Ja tosissaan niin kuin sanoin, niin kaikenlaisia risukeittimiäkin on elämäni varrella tullut kokeiltua, mutta toi on kyllä simppeli ja kevyt systeemi ton vihanneshöyryttimen ja alumiinisen tuulisuojan kanssa. Sitten toi grilli ritillä siihen päälle, niin se on sellainen systeemi, millä pystyy sitten aika lailla monenlaisia variaatioita kyllä tekemään. Eikä vie tilaa, eikä paina yhtä paljon kuin monet risukeittimet tuppaa painamaan. Että ton setin kokonaispaino jää johonkin 800 grammaa veikkaisin. Kahvin kanssa olisi kyytipojaksi yksi Snickersi vielä. Mä rupais tulikin hiipumaan tossa noin ja aika lailla hommat selville. Hei, yksi asiahan mulla unohtui, mitä ei tullut käytettyä. Mulla on tämmönen kevyt pieni raastinrauta ja täällä oli kyllä parmesaaniakin mukana, mutta
Tässä kun säheltää menee, niin kaikkea ei näköjään voi muistaa. Mutta parmesaani on hyvä juusto, kova juusto, niin säilyy hyvin vähän lämpöisemmissäkin keleissä. Niin sen takia toi raastinrauta, ja sillä saa moneen ruokaa vähän makua. Makua sitten sillä parmesaanilla. Mut muuten tässä näin aika lailla kaikki tarvikkeet tuli käytettyykin, ja tällä setillä pystyy aika moninaisia ruokia sitten tekemään. Et tosissaan mitään isoa kattilaa mä en kanna mukana, niin et sen määrän mitä mä tarvin vettä keittää tai kiehauttaa kahveihin tai muihin, niin toi 0,9 kahvipannu ja 0,6 toi pikkukattila niin riittää mun käyttöön hyvin. Se on sitten eri asia, ehkä jotkut pidemmät talvireissut tai muuta, jos pitää lunta sulatella, niin totta kai sitten iso kattila on ihan hyödyllinen. Tällaisessa retkeilyssä niin ihan turha kantaa mitään kokonaista trangiaa vaikka mukana. Mutta tosissaan tää oli nyt tällainen esittelyvideo. Ja tää on vaan mun mieltymykseen ja mun tapaan retkeillä sopiva setti. Ja ei välttämättä toimi kaikille, mutta mulle tärkeitä juttuja kuitenkin on toi pienet kynsitulet turvallisesti ja luontoystävällisesti. Ja sama trangien polttimossa seliäkki-efekti on mulle tärkeä, ja sit kuitenkin sellainen luotettavuus ja perusvarma tuote. Plus se menee hyvin sitten kaikkinensa toi Trangian poltin ja toi teline ja muut tänne kippoon. Se on kompakti setti. Muuten sit aika perus haarukat, veitset, lusikat, leikkuulaudat, veitset, maustepussukat. Siinäpä se setti aika lailla mulla on. Mut kommentoikaa tonne alle, millainen on sun täydellinen retkikeitin setti ja mistä syistä. Ja saa myös antaa kritiikkiä ja palautetta tästä mun setistä, mutta tuskin sitä muutan kritiikin takia. Tää on mulle just optimaalinen. Mut mä hörppään kahvit tässä ja pistän setin kasaan ja lähden jatkamaan matkaani. Ei muuta kuin nähdäänpä seuraavien videoiden merkeissä. Moikka moi!